Liitalo vähän sekaamelskan näköistä, kun paljon tapahtunut, mutta joululahjoja vähän sen tuota niin mun tutkaat. Mulla on kaveri tuota niin tämmöseen vanhan koneen mulle tuota niin joululahjaksi, kun se päivitti konetta ja sitten tuota niin toinen mitä tuli saatua, niin uusi tuoli, ja tämä on sitten kestää ehkä vähän paremmin, en tiedä näkyykö tuo, mutta siellä ainakin on sen näköiset systeemit, että tuo ei tuo aivan heti tuota niin aivan heti pettähän, mitä se tuli tuo tämä tuoli, jota on vähän se useampaakin kertaa korjailtu, mutta eipä siitä se enempää. Mutta juu, hyvin tuntuu mylly toimivaan. Sieltä löytyy tommonen rossu, 4 gigaa muistia, mutta mä en tiedä minkä takia siinä vaan 2 gigaa näkyy. Ja sitten näyttiksenä siinä on 385. Joo, tuossa on tuo 3850, mistä mä aikanaan tein videon tuosta mun jäähypatentista. Tämähän on, jos mä ykköseistenä. Justiin kun videota rupeaa kuvaamaan, niin se ei toimi, mutta se pitää semmoista ankaraa laakerivammaisen ääntä. Niin mä sitten tein tähän tämmöseen, mikä keskittää, että se ei tuota niin pääsisi tuota niin pitämähän sitä ääntä, vähän tukee tuota tuuletta. Ja siinä oli semmoinen parempi systeemi, mutta se on kuminauha, mikä tuota piti ennen, niin se on mennyt poikki, ja mä sitten nyt vaan äkkiä vein tuosta tommosen patentin, kun ei jaksaa kuunnella sitä ääntä. Ja emolevyhän on tuommoinen nuija, mitä mä kahtoin, niin tuon AM2 plussa virallisesti tukee ainakin Phenom 1 X2 tai Phenom 1 sarjaa X4 russuja, mutta tuon pitäisi tukia myös tuota niin Phenom 2, mikä on tehty AM2 Plus kannalle. 940 neliytiminen Phenomi on varmaan paras, mitä tuohon periaatteessa saattaa saada. Virtalähe on anteki 430 wattinen kahasoli ja näin poispäin. Juu. Hiljainen vehe, vaikka vakioja onkin ja näin, että minun tuli vähän testipenkkiäkin modattua. Mä tein sinne tuota niin leikkasin tuommoisen palasen tuosta pehemmikkeestä pois, että se ei ota sinne emolevyn backplateihin. Toimii sillä hyvin. Mä tuota niin voisin näyttää myös yhden toisen projekti, mitä mä oon tässä puuhailu, mä otan takas piuhat irti ja mä nostan tämän koko systeemin tästä näin. No, mä tästä on päivittänyt vähän tätäkin konetta. Siellä on, mä kokeilin siellä HD-770, mutta siinä ei tullut yhtään mitään tehoerua, kun kaksytiiminen rossu jää niin ankarasti pullonkaulaksi, niin mä pistin takaisin sinne tuo 4870, mutta mä laitoin sinne sitten tämän, mikä sitä nyt on, tuo 6850 jäähyttimeen, se ei sopinut tuo muovisysteemi enää tuohon, kun
kun se on vähän enemmän tuo jäähyti niinku tuolla kortin peräpäätä kohe, kun se ei ole tuolle kortille tehty, niin ei tää sopinut nuo paikalle, niin mä sitten laitoin siihen tuommoisen ja 55 asteessa 3D-markkia pyörittäessä on tuota niin, näyttikö se maksimilämpötila? Ja mä heitin sinne 60 gigaa se SSD, kun semmonen pyöri nurkissa ja näin, siellä on tuo Aseri emolevy, johon mä oon laittanut apitin biossi, että sillä voi kellottaa, ja siinä on nyt 350 MHz ylikellua virran syötillä, siellä on jäähytys, jos tuosta nyt jotakinkaan näkisi ja näin poispäin. Koneessa ei ole muuten terveisiä, mä testasin tuota asukseen emolevyä, minkä sä annoit, ja ei se ainakaan puhunut mitään, mutta mä en tiedä, että onko jossain muussa vika tuota niin mun systeemeissä, vai onko siinä vaan emolevyissä, vai onko siellä yksi jumperi väärässä asennossa, sitä ei tiedä. Pitää kahtua ja tutkia, että saako siitä vielä hyvää vehkeä, mutta mulla itsellä ei ole tuolle kyllä tarvetta. Mulla on tuolla pari muutakin parempaa asukseen emolevyä, saman veikkaisia ja parempia. Saa nähdä, että noinko mä tuon eteenpäin vai mitä, mutta kokeillaan kuntohon saa kuitenkin. Ja sitten tämä Antekin poveri, minkä mä korjasin, niin se toimii, se antaa virtaa ja oikeat jännitteet ja näin, mutta siinä kuuluu ankara semmoinen surina ja se tuota niin päästää sitä ääntä myös tuonne seinäänkin päin. Mä tiedän, että voisiko se olla aika hapettuneen näköiset nuo liittimet, että olisiko se, että se siellä valokartalla, kun se kuuluu semmoisena 50 hertsiä surinana, että se seinävirrasta johtaa, että kuuluu äänisysteemittenkin läpi sitten, kun se seinähän antaa se ääne ja näin, että se ei ole muille vehkeille sitten myöskään hyvä, että mutta juu, ei kai siinä. Mä yritin noita kahta näyttöä korjata, mä heitin niihin uudet konkat, mutta tuo näyttö tekee vaan niin, että siinä aina välähtää, tai siinä räppii se kuva sekunnin välein on off, ja se kuva on ankara vääntynyt ja tälleen tähti, että mikä siinä on, ja tuo, niin siinä ei taustavalo psy päällä, se syttyy, palaahan se taustavalo, ja sitten se sammuu melkein saman tien, kun se on tuota niin tullu. Se on muuten toinen, mitä sain joululahjana. Terase USB 3 Western Digitalin ulkoisen kiintolevy. Ei ole vielä tullut testattu, että miten USB 3 jaksaa, mutta pitäisi sitäkin jossain välissä, että saa testailla. Mutta juu. Niin, ja sitten tuota niin, mä yritin tehdä tätä 93 ja 9-kantasta konetta. Mä heitin sinne yhden niistä lahjoituksena sajoista Athlon 64-osista. Se oli Sempronia. Tämä ei lähtenyt käyntiin, vaikka siellä kokeili eri muistikampaakin. Ja mä en oo sen jälkeen, kun mä lahjoituksena tämän sain ja mä kokeilin ja tää toimi. Sen jälkeen mennä muuta, että kun laittaa tänne tämän backplatein ja näitä pitää katsoa, että eihän se tuo backplate, niin mitenkään laita sitä oikosulukuun, tai täällä on jossakin tai fyysistä vikaa. Esimerkiksi tuolla näyttäisi olevan yksi pinni vähän vinooseja koskeva toiseen pinniin, mutta no, niitä pitää katsoa, mitä niillä kuuluu. Mutta juu, eikä siinä sen kummempia. Tämä tuonne video tälläkin.